Thank you.
Koska myynti loppuu? Kahdelta. Miten niin voi voittaa? No 500 euroa lahjakortti voi voittaa. Ei ryhdy. Voi mennä vaikka hotelliin pariksi. Tää suoja. Voi tosi niin hirveä, että voi olla. Mennään soittajan ja kuuloita ei syö. Ne, täytyy tsekata. Mitä? Mä katon se kuntoon. Hyvä. Ensi kertaa. Joo. Sori. Näiden vuosien jälkeen kaupankäynti on jatkunut
ovat toimintamielisestä ja hän on toiminut työntiedustajana koko Länsi-Suomen alueella. Vaikka työ on päivittäin vienyt ympäri maakuntaa, on hän silti koko ajan asunut ja vaikuttanut monin tavoin Ahvaisissa. Hän on ollut edelleen mukana todella monien eri yhdistysten toiminnassa ja niiden luottamustehtävissä. Marttojen toiminnassa hän on ollut mukana yli 30 vuotta toimien Lampin marttojen puheenjohtajana, varanpuheenjohtajana tai sihteerinä. Hän on toiminut Satamartta ry:n hallituksen tässä ollen sen perustajajäsen. Satakunnan Marttaliiton hallituksessa piirin puheenjohtajana sekä myöskin koko Marttaliiton hallituksessa ja sen työvaliokunnan jäsenenä. Paikallisia yhdistyksiä, joiden toimintaa hän on ollut mukana, on todella lukuisia. Lampin kyläyhdistyksen hallituksessa lähes 20 vuotta, aina vuoteen 2005. Samoin Ahlaisten urheilijoiden johtokunnan jäsenenä Adam Söderbergin lukuseuran toiminnassa vuodesta 2008. Hänet olemme tottuneet näkemään 25 vuoden ajan Ahlaisten kesäteatterissa. Mitä moninaisimmissa upeissa ja hauskoissa rooleissa. Myöskin alueella ilmaistuissa monissa elokuvissa hän on ollut avustajana sekä laulanut laulun lyömissä. Seurakunta toiminta on myös lähellä hänen sydäntään. Hän on ollut Ahlaisten seurakuntaneuvoston jäsen 2010-2014 ja siitä eteenpäin Meriporin seurakuntaneuvoston jäsen. Hän on aina tykännyt käydä talkoissa, kuka sitten apua on kaivannut. Ensimmäiset jatsvohvelit hän paistoi 1987 ja hän paistoi niitä myös tänä kesänä. Poikelijärven paviljongin talkoon ynnä muut. Näitä on vaikka kuinka paljon. Ansioluettelua voi jatkaa kuinka pitkään, vaikka kuinka pitkään. Eli hän on varmasti ansioitunut Ahlaislaisena. Hyvä markkinalaiset, hyvät naiset ja miehet. Ahlaisten M-vuosimallia 2017 on Tellervo Leppinen. Onniakirja, joka luovutettiin Tellervolle, lukee näin. Ahlaisten kyläyhdistyksen ry:n hallitus on kokouksessaan 26.6.2017 päättänyt kantaa sivulle Tellervo Leppiniemen Arvoniemen Ahlaisten M. Tämä tunnustus annetaan henkilölle, joka on vuosien saatossa pitänyt jalkansa lukevasti Ahlaisten kamaroilla ja lehdillä. On elänyt paikkakuntansa iloksi ja kunniaksi, eikä ole pelästynyt, vaikka karhu olisi joskus paattiin tullut. Tästä päivästä lähtien olet oikeutettu tätä arvonimia kantamaan ja pitämään tätä kunniakirjaa seinällä. Ahlaisissa 5. päivänä elokuuta 2017.
Ja tähän Ilkan kysymykseen, niin ehkä tietysti olemalla täällä positiivisia ja markkinoimalla omaa aluettamme ja toimintaamme, mitä täällä on, kertomalla meistä Porin kaupungin pohjoisimman osan alueen ihmisistä ja siitä, että miten hyvä täällä on olla ja elää, saa olla maaseudulla ja lähellä kuitenkin suurta kaupunkia. Ja sitten ämmänä minä annan tämmöisen tarjouksen teille, että te henkilöt, jotka tänään tässä tilaisuudessa ostatte lipun Poikerjärven paviljongille, ämmä tarjoaa kahvit lipun teille. Ja ämmä on siellä myös talkoissa. Että nähdään Poikkerilla toivottavasti. Kiitos. Nämä oli hyviä argumentteja ja hyvä oli tarjouksia. Tänä vuonna oli alaisten ämmän seilipaatissa markkinapaikalle vetämässä kylällisyyttään lisäksi vuoden 2016 alaisten äijä Matti Huhtala sekä Porin kaupunginjohtaja Aino-Maija Luukkonen. Seuraavaksi kuulemmekin Aino-Maija Luukkosen ja Porin kaupungin terveiset meille alaisten markkinalaisille. Hyvät Pellervo Ahlaisten ämmät, hyvät ahlaislaiset ja muut läsnäolijat. Mukava olla taas Ahlaisissa. Ilma on tänäänkin, niin kuin se on ollut koko tämän kesän, eli saattaa sataa tai paistaa. Parempi, että katsoo ulos ikkunasta, että miltä näyttää, kun toivottaa noita sääättöjä, koska mullakin on kolme niitä ja ne näyttävät aina eri tavalla. Pari hellepäivääkin on onneksi ollut viime viikkoina. Se on kaikille meille tärkeää, koska mehän olemme hellepäivinä tavallissakin leppuisampia. Mutta erityisen tärkeää se on ollut Porin kaupungin näkökulmasta, kun Suomi Areena ja Pori Jazz-viikkoonkin mahtui pari hellepäivää. Ja saavutettiin Suomi Areenassa uusi yleisöennätys 74 000. Nämä myöskin säät ovat kaupungin maineen ja Pori Jazz-festivaalin taloudellisen tilanteen kannalta elintärkeää. Ja nythän viime viikolla oli tämä Kirvatsi Jytä ja nyt on Porispere-festivaali tänä viikonloppuna. Ahlaisten ämmä on tänäkin vuonna ollut onnistunut valinta. Nimittäin, jos ihminen harrastaa kesäteatteria, se on aina hyvä merkki. Se on osoitus siitä, että haluaa olla mukana tuottamassa iloa tai muita tunteita yleisössä oleville ystäville, tutuille ja tuntemattomille. Kesäteatterilaiset ja muiden paikallisten tapahtumien järjestäjät ovat tukemassa omaa kylänsä, kaupungin osaansa ja ylipäätään koko Poria. Kaikki voittavat, eikä tämä ole mitään juhlapuhe jorinaa, koska itse käyn kyllä säännöllisesti Ahlaisten kesäteatterissa ja todellakin nautin niistä tyypeistä, mitä siellä on ja niistä esityksistä. Ja mitä sinun Pellervo tulee, niin tunnen sinut henkilökohtaisesti jo kaukaa menneisyydestä ja tiedän, kuinka energinen ihminen sinä olet ja kuinka monessa olet ollut mukana. Et olen todella iloinen siitä, että tänään sain ihan konkreettisesti vetää venettäsi ja myötävaikuttaa sinun tänne saapumiseesi, vaikka meillä matkalla olikin lieviä komplikaatioita.
ehkä se pamaus kuului tännekin asti, kun tuo veneen kumi räjähti. Ja tänä päivänä, kun puhutaan Porin kaupungin uudesta brändistä, uudesta strategiasta ja tästä Pori uudistuu -teemasta, niin osallisuus on yksi tärkeä asia, jota kaupungissa lähdemme nyt kehittämään, kun niin virkamiehet kuin luottamushenkilötkin palaavat kesälaitumilta. Ja mielestäni Ahlainen on ollut hyvä esimerkki siitä osallisuudesta ja siitä, miten alueen asukkaat ovat mukana yhteisissä talkoissa. Sanoin, että kaikki voittavat, niin kaikki voittavat on hyvä summaus myös Porin ja Ahlaisten suhteesta. Ahlainen on toki osa Poria, mutta yhtä lailla voidaan ajatella, että Pori on osa Ahlaista. Monet porilaiset ovat nimittäin sukujuuriltaan ahlaislaisia. Tai jos ei sukujuuri tänne johda, niin usein kun keskustan porilaiset tai ulkopaikkakuntalaiset ensi kerran tulevat tänne Ahlaisten luonnonkauniisiin maisemiin ja tutustuvat mukaviin ihmisiin, heistä tulee ainakin sydämeltään ahlaislaisia. Eli varmasti meidän kaikkien sydämessä on sija ahlaisille. Lämpimät onnittelut vielä kerran sinulle, Pellervo. Ja onnea ja menestystä ahlaisille ja kaikille ahlaislaisille. Kiitos.